Op. Hello. There are stories about you and dark tidings in Dawn Star. Miten te nyt yhdistätte mut? Johtuuko se tästä hupusta, hanskoista ja kengistä? Mä en ole tehnyt mitään. I'm innocent. Otetaan tosta niin sieltä löytyy Shadowmare. Hyppään selkääsi ja lähdemme. Ja sillä on kahjeettejä vai miksikä he itseään kutsuvat. Mikä tuo niin se on tuo joo. Tuo kompassin logo tuo, missä on tänne joku sirppi ja viljaa. Sehän nyt on luultavasti kinee. Pääsenkö mä täältä mihinkään, vai kun lähtee uimaan? Nyt on kyllä niin random reitit, että mä en tiedä, miten meidän hevonen pärjää. Hello. Joo, ei, tää ei kyllä, tää ei mene. Mä rikon tän pelin vielä, kun mä... Voiko tää sukeltaa tästä silleen niinku... Yeah, wow. Oh my lord. Mutta yhden pollyn tässä välillä, kun uidaan, niin... Nää on niin hyviä. Mä ajattelin, että mä niinku voisin lopettaa syömisen. Niinku syö vaan niinku pollyja. Ja mä tässä muutenkin niinku mietin. Mun nesteyttäminen on aika päin persettä. Mä niinku huomasin, että tällä viikolla päivittäin mä en oikeastaan niinku juo mitään muuta kuin 3 kuppia kahvia. Ja kahvia nimenomaan sitonestettä. Et mulla niinku... Pitäis varmaan niinku juoda 2 litraa päivässään, se olisi niinku vettä. Se on suositeltava. Mä nyt koitin tosta tyhjätä yhden vesituopin, mutta en mä jaksanut. Vaihdoin sen kahviin. Se on ainut mikä pitää mut liikenteessä. Kas näin. Päästiin yli. Täällä varmasti menee joku toinenkin. No siellä olisi ollut toinenkin portti. Varmaan se oikea portti. Ja täältä lähtee joku sivupolku jostain lähettyviltä ilmeisestikin. Olisiko tää polku? Tää ei oo polku kyllä. Eli mennään vähän eteenpäin vielä. Taisin vilaukselta nähdä sen. Mikä vaikka tää? Snowshot Farm. Siellä on Dragonstone löytys. Mutta niin... Ei mulla vaan näkyy päätiet tässä. Otetaanpa nyt tuo... Joo, se on kyllä tuossa mun vieressä kyllä, joo. No mä uskon mä teen kyllä sillä lailla, että mä jätän hevosen tänne. Mä menen sinne jalkasin. En mene. Mä siirryn tästä vaan tonne metsään. Ja tuolla on se, tätä polkua mä meinasin. Mutta mä en ollut... Mä luulin, että tää jatkuu tuolta tieltä asti, mutta... Sä oot jo täällä. Nightingale Hall discovered. Okei, otamme tallennusta. Tervehdys. I'm glad you're here. Joo, mä tulin. What's the significance of this place? This is the headquarters of the Nightingales, cut into the mountainside by the first of our kind. We've come to seek the edge we need to defeat Mercer Frey. What kind of an edge? If you'll follow me, I'll try to explain on the way. Okei, kuulostaa hyvältä. Tell me about the Nightingales. Gallus, Mercer Frey and I were once members of what's known as the Nightingale Trinity. The Trinity disbanded 25 years ago when Mercer Frey betrayed us by slaying Gallus and dumping his body in the ruins of Snowvale Sanctum. Were they a part of the Thieves Guild? Indirectly. The Trinity is usually selected from the ranks of the Guild, although its existence is a closely guarded secret. What is their purpose? The Nightingales protect the Temple of Nocturnal, a place known as the Twilight Sepulchre. Ja mä pikkasen kuulin tästä tosiaan niin sellainen kätevä kaveri kuin Skeleton Key. Niin tekee jälleen näkeytymisen. Minkä? Tai jälleen paluun. Eli siis kyseinen löytyy Morrowindista, Oblivionista sekä ilmeisesti tästä. Ja sehän on, jos joku ei tiedä, niin sehän on
Jumalan lahja maailmalle, tai ainakin Nocturalin, eli siis varkaiden Jumalan lahja maailmalle, rikkoutumaton lockpikki. Ai että se on, varsinkin Oblivionissa, se oli ehkä niinku parasta. Mä olisin niinku nyrkeillä piessyt koko pelin läpi, jos mulla alusta asti olisi ollut heti vaan niinku skeleton key. Se on, saatana vietä. Who is Nocturnal? She's the mistress of night and darkness, and the patron of every thief in Tamriel. Joo. I never met a thief that worshipped anything. Tää ei kyllä ole aikaisempia vissiin pelannut tää mun tyyppi. Nocturnal isn't one for worship and reverence. There are no priests and no sermons, no services and no arms. She influences our luck, and in return, demands payment. Sounds like a guild contract. You're closer to understanding than you realize. The only difference is she doesn't demand payment in the traditional sense, and sometimes the cost can be quite high. Whether you know it or not, Nocturnal dictates how well we perform as rogues. I have my skills, not powers or magic. Aivan, koska meillä ei ole mitään taikureita muutenkaan. Again, you have to think differently. Haven't you ever noticed how our luck behaves? Like a novice picking an impossible lock, or a blind man suddenly turning to face you as you reach for his pocket. It's through these subtle means that Nocturnal influences us. Sounds like she just likes us to suffer. Nocturnal's whim is the greatest mystery to everyone. There have been volumes written on the subject. Does she exact payment when we die? When we suffer? Does she revel in our misery? No one knows. The return certainly seems worth the risk, though. Siinä on se kysymys, mitä meitä kiinnostaa. Am I to become a nightingale? Tämä menee tosi vahvasti. Eli tuleeko minusta nightingale? It's my hope that you will, yes. This way, please. Okei. Se oli vissiin jotain vielä kysyttävää. Okei, mennäänpä. Mitä? Se oli tänne avautu tällainen. Okei, mulla oli, että tää jotenkin avautui jostain, mutta... No joo. Kommentti tosiaan tuli, että alkaa mielenkiintoiset ajat Thieves Guildissä, tai tällä tehtävällä. Ja tähän mennessä kyllä on vaikuttanut helvetin mielenkiintoiselta. Ilman siis mitään sarkasmia. Tuntuu, että nykyään kaikista revitään sarkasmia, sama mitä sanoo. Mutta ihan niinku tosi pohjalla. So this is Nightingale Hall. I heard about this place when I joined the guild, but I never knew it existed. The assumption that the Nightingales were just a myth was seeded within the guild on purpose. It helped divert attention from our true nature. What's wrong, Brynjolf? I can almost hear your brow furrowing. I'm trying to understand why I'm here, lass. I'm no priest, and I'm certainly not religious. Why pick me? This isn't about religion, Brynjolf. It's business. Varkaiden kesken aina on kyse bisneksestä. It's all about business. This is Nightingale Hall. You're the first of the uninitiated to set foot inside in over a century. Now, if you'll both proceed to the armory to don your Nightingale armor, we can begin the oath. This is enough to make your head spin, eh? Kieltämättä. Armor Stone. Tähän kerkesi sitten jo kauas. Aha. I think we should trust the lass and take the deal. Jotenkin, siinä on. Ei ollutkaan. Jotenkin tuntuu, että tää ei välttämättä sun osalta pääty hyvin, mikä mua vähän harmittaa. Wow! That's some epic shit! What?
Increase stamina, increase frustration. Joo. Nightingale boots. Joo. Joo. Ihan vitun siistin näköinen. Nyt joutuu niinku sanoa ihan niinku huhhuh. Nyt on kyllä nätin näköinen setti. Hui hui. Jatketaan. Okay, lass. We've got these get-ups on. Now what? Beyond this gate is the first step in becoming a nightingale. Whoa there, lass. I appreciate the armor, but becoming a nightingale? That was never discussed. To hold any hope of defeating Mercer, we must have Nocturnal at our backs. If she's to accept you as one of her own, an arrangement must be struck. What sort of arrangement? I need to know the terms. The terms are quite simple, Brynjolf. Nocturnal will allow you to become a nightingale and use your abilities for whatever you wish. And in return, both in life and in death, you must serve as a guardian of the Twilight Sepulchre. Aye, there's always a catch. But at this point, I suppose there isn't much to lose. If it means the end of Mercer Frey, you can count me in. What about you? Are you ready to transact the oath with Nocturnal? Yeah, I'm not sure I understand the terms. By transacting the oath with Nocturnal, you're entering into a business deal. You'll be provided all of the power and knowledge befitting a nightingale. You're free to use those powers as you see fit, to further your own goals, or the goals of the Thieves' Guild. And in return? In return, you'll be required to defend the Twilight Sepulchre and everything within when the need arises. More importantly, upon your death, your spirit will be bound to the Twilight Sepulchre as one of its guardians. There's no going back. Once the oath has been struck, the terms are binding. Kun... Knowing this, are you ready to undergo the ceremony? Mä nyt en tiedä, mutta miten musta... Ei ne voi laittaa tällaiseksi pakolle. Tämä miten jotain pakolle, koska tämähän nyt ei ole pääjuonta. Musta tuntuu, että on jotenkin menossa vampyrismiin. En tiedä. Voisiko olla mahdollista, että ollaan mahdollisesti vampyyreiksi tulossa? Mutta se nyt liittyy Thieves Guildin juoneen, niin... Siksi sitä myös mietin, että ei ne voi sellaista vaihtoehtoa tai valinnaista juttua lyödä pakolliseksi johonkin juoneen. En tiedä. Yes, I'm ready. Katsotaan mitä tulee. After I open the gate, please stand on the western circle. Western This Circle. is enough to make your head spin, eh? Joo, sä sanoit aikaisemmin. Tää on kyllä totta. We'll speak when the oath is complete. Tää armori on kyllä ihan helvetin hieno. This is enough to make your head spin, eh? Joo, sä We'll speak tosiaan when the oath is complete. sanoit sen jo. Pull chain. I think we should trust the lass and take the deal. Joo, We'll miksi? speak when the oath is complete. Really? Nyt? I think we should trust the lass and take the deal. We'll speak when the oath is complete. Onko te tosissanne? Olkaa nyt hetki hiljaa. Ruvetaan I think we should trust and take the deal. Come on! Te pilaatte tän tunnelman tässä, kun te höpisette. Koette olla tippumatta vielä. I call upon you, Lady Nocturnal, Queen of Murk, and Empress of Shadow. Hear my voice. Ah, Carlia. I was wondering when I'd hear from you again. Lose something, did we? My lady, I've come before you to throw myself upon your mercy and to accept responsibility for my failure. You're already mine, Carlia. Your terms were struck long ago. What could you possibly offer me now? I have two others that wish to transact the oath, to serve you both in life and in death. You surprise me, Carlia.
This offer is definitely weighted in my favor. My appetite for Mercer's demise exceeds my craving for wealth, Your Grace. Revenge. How interesting. Very well. The conditions are acceptable. You may proceed. Lady Nocturnal, we accept your terms. We dedicate ourselves to you as both your avengers and your sentinels. We will honor our agreement in this life and the next until your conditions have been met. Very well. I name your initiates Nightingale, and I restore your status to the same, Carlyle. And in the future, I'd suggest you refrain from disappointing me again. Booyah! Now that you've transacted the oath, it's time to reveal the final piece of the puzzle to you. Mercer's true crime. He's done what? Mercer was able to unlock the Guild's vault without 2 keys because of what he stole from the Twilight Sepulchre. The skeleton key. Haha! By doing this, he's compromised our ties to Nocturnal, and in essence, caused our luck to run dry. Ja mä pikkasen kommenteissa luin siitä, että tää ilmeisesti pitäisi Skeleton Key palauttaa. Mutta se voi pitää myös itellä. So the key unlocks any door. Well, yes. But the key isn't only restricted to physical barriers. All of us possess untapped abilities. The potential to wield great power securely sealed within our minds. Once you realize the key can access these traits, potential becomes limitless. Unlimited power! The guild should possess the item. That isn't easy. Sounds like no one should possess it. The 3 of us could keep it. Kyllä mä oon tässä vaiheessa mä oon niin hyvä tyyppi, että mä sanon, että killan kuuluisi pitää tuo hallussa. Although it would benefit the guild more than you can imagine, in the end it would do more harm than good. If the key isn't returned to its lock in the Twilight Sepulchre, things will never be the same for the guild. As time passed, our luck would diminish to the point of non-existence, and whether you know it or not, our uncanny luck defines our trade. First time I ever set out to return something. Very true. In our line of work, it's quite rare we set out to return a stolen item to its rightful owner. Let's go. Before we depart, Brynjolf has some business to discuss. I suggest you listen to him. Miten sulla nyt voi yhtäkkiä olla bisnestä? Listen, lad. There's one last piece of business we need to settle before we go after Mercer. The leadership of the guild. Yeah. What help this to me? Carlaya and I had a long discussion before you arrived here. Thanks to your efforts, Mercer's treachery has been exposed. After we deal with him, all that remains is restoring the guild to its full strength. As a result, we both feel that you have the potential of replacing Mercer as leader of the Thieves Guild. Me? What about you? I've been at this game a long time, my friend. A long time. I've stolen trinkets from nobles and framed priests for murder. I'm good at what I do, maybe even one of the best, but it's all I know. I've never been one to lead. Never desired it, never cared for it. Don't want it. I don't know what to say. Well, we have a bit of an errand to run before your coronation, so don't get sentimental on me now. I accept. Then it's decided. When this is all over and Delvin's contacts assure me that we've regained our footing in Skyrim, we'll handle the details. Until then, we have quite the task ahead. Then let's get to it. I've been poring over the plans you brought us, and I'm convinced the eyes of the Falmer are in the Dwarven ruins at Erkenthan. Carlaya and I will meet you there. Prepare yourself, lad. This will be a fight to remember. Yo. Yo, I guess we're the Nightingales now. Aye.
and some of what Carlia said is starting to make sense. Mercer may have damaged our reputation and raided our coffers, but this goes well beyond even his twisted form of larceny. Old Delvin kept calling it a curse, and we all laughed at him. Looks like the joke's on us. Do you think we stand a chance against Mercer? Totta kai. If you would have asked me that yesterday, I'd have said no. But now I think our chances have improved. Look, call me crazy if you like, but I trust Carlia. I don't think she'd lead us down a suicidal path. Besides, I'd rather die with some of Mercer's blood on my blade than spend the rest of my life regretting that I ran the other way. Kyllä. Mä oon edelleenkin tyrmistynyt Until tästä, next we että meet, lad. siis nämä armorit on ihan helvetin hienon näköiset. Tsekakaa ne. Mun Dunmer-silmät tuolta, ne nyt ei ihan samalla loista, ne pikkasen loistaa kuitenkin. Vittu, että tää on nätin näköinen, mutta mä nyt haluan mitä saatinko mä jotain niin... Increase armor rating by 25. Joo. Joo. Niin siis niin, se on... Niin se on tuo full set, niin siitä okei joo. Joo. Necklace menee joo. Nightwing joo. Ei tuossa mitä halutaan. Me halutaan... Muffle. Joo. Mä ajattelin, onko täällä jotain sellaista isompaa buffia tullut. Mä oon ihan tällaisenkin unohtanut, tää meidän Dark Elfin vakio juttu. Mutta joo. Tuosta tuon jousen selkään. Ai että kun tää näyttää coolilta tää mun jätkä. Tää paikka oli siistiä näköinen. Tää oli hieno skenaario. Varsin hieno skenaario. Mutta kaikki tietää, kun mennään johonkin hienoon paikkaan seisomaan ja kamera kääntyy hahmon eteen, niin sehän tarkoittaa sitä, että tällä kertaa varmasti lopettelemme tähän. Tosiaan ei nyt hirveän pitkää tullut, mutta tässä joutuu kohtapuolin töihin lähteä, niin ei sen vuoksi tarvi hirveän pitkää pelailua kerkeä tekemään. Mutta tähän tullaan kyllä palaamaan. Varsin mielenkiintoinen juonikoukerot lähtee liikkeelle ja jumalauta tää armori on mahtavan näköinen. Booyah, mä sanoisin tässä vaiheessa. Tosiaan, se on torstai-päivä, varmasti perjantai kun katsotte näitä, jos katsotte, ja se on viikonloppu käsillä, ja viikonloppuna olisi tarkoitus tosiaan Penumbraa. Pikkasen vihjailin viime Penumbra-pelailusta, taisi tulla striimi viikonloppuna, mutta en tiedä vielä nyt kuitenkaan. Ja voipi olla, että mä nyt jo niinku kiroon, kun mulla tuntuu, että näiden pelailujen takia ei mitään muuta kuin helvetimoinen kiire. Mutta mä nyt tosiaan ihastuin erääseen peliin aivan käsittämättömällä määrällä. Mulla on niinku sydän hakkaa, kun mä niinku mietin vaan sitä. Niin se voi olla, että se lähtee ehkä käyntiin viikonloppuna. En tiedä yhtään mitä on odotettavissa. Mä en tiedä pelistä mitään. Se vaan näytti käsittämättömän tyylikkäältä ja tekstit, mitä siitä luin, niin kuulosti erittäin mielenkiintoiselta. Niin se voipi olla, että siitä lähtee pelailua käyntiin. Mutta eihän tässä nyt ole kuin 4 tai 5 pelailua tällä hetkellä menossa. Niin joo. Kyllä. Mutta tätä tullaan varmasti, katsotaan jos viikonloppuna keretään tai sitten heti alkuviikosta lisää, koska tätä nyt ei voi pitkäksi aikaa jättää tällaisen. Me ollaan pikkasen Batmanin näköisiä, mutta ei, tää huppu, siis tossa on hupussa on vielä tällaiset lisäkoristeet. Perkele vietä. Kyllä, mutta lopetellaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkuri ja tämä oli erittäin tyylikäs katkelma Skyrimia ja sen Thieves Guildia. Ja tähän tosiaan joko viikonloppuna tai alkuviikolla palataan sitten lisää ja mahdollisesti hieman pidemmin. Oikein hyvät viikonlopun odotukset. Tai kun perjantaina varmasti katsotte, niin oikein hyvät viikonloput kaikille, sanotaan näin suoraan. Pysykää kanavalla, tilalkaa, tykkäilkää, kommentoikaa. Kaikki tällainen on mukavaa saada palautetta. Jeps. Moi moi moi!